O2 kova karvaus. Ja se näyttää tuottavan tulosta. Siellä Tahvanen tällä hetkellä vääntää Kinnusta vastaan. Kuuluu kannustusta Faktorin pelkiltä, kun Holopainen se pelattua palloa eteenpäin Karvoselle. Karvonen kuitenkin menettää pallon, kun Koli näyttää, että annahan minäkään pallon hakemassa itselleni. Selässä Pasanen. O2 pyrkii tiputtamaan viivaa, mutta siellä Juvonen lähtee haastamaan ja saa haastettuakin. Ja sieltä lähtee pienestä kulmasta veto maalille, mutta Aro on siellä paikallaan tolpien välissä. Mutta Minttu Ryynänen saa ohjattua palloa kuitenkin kulmaa kohti. Ja tällä hetkellä Pääkkönen tekee taas omia kikkailuitaan sinne. Ja siinä on lähellä myös, että tulee palautus. Johdolla. Pääkkönen näytti taitoa ja nopeutta kuskata tuota palloa ylös. Ja nyt tapahtuu. Oi, siellä tolppa taisi olla. Siinä on Pääkkönen ikäluokkansa parhaimpia, 08 syntynyt. Saa kurkotettua pallon melkein mistä